miltä näyttää iso liikennelentokone sisältä tällaiselta. Siis tyhjänä. Tai ei aivan tyhjänä, niin kuin näkyy, niin täällä on tällaisia ihmeellisiä laatikoita. Nämä ovat koelentolaitteistoja, sillä kyseessä on 380 superjumbon koelentoversio. Ja näihin laitteisiin on yhdistetty tuhansia ja tuhansia sensoreita ympäri konetta, ja lennon aikana ne välittävät tietoa näihin ja täältä eteenpäin maavallalla. Ja kas, siinä onkin vanhat wingletit alhaalla, koneen siivenpäät, jotka on vaihdettu uusiin tässä uusimmassa koneen versiossa, joka on nimeltään A380+. Katsotaan, mitä muita muutoksia tähän koneeseen on tehty. Niitä löytyy tuolta koneen etupuolelta. Tämä koneen etuosassa oleva portaikko laitetaan uusiksi. Se tästä tulee pienempi ja jyrkempi, hieman huonomman näköinen kuin tämä melkein laivanomainen portaikko. Ja sen ansiosta tänne koneen yläkertaan saadaan mitäpä muuta kuin lisää penkkiä. Mutta kun katsotaan tätä koneen yläkertaa, niin tämähän on jo tällaisena melkein kuin pienemmän lentokoneen matkustamo. Eli voisi sanoa, että tässä A380 on kaksi lentokonetta päällekkäin. Tuntuu todella omituiselta kävellä koneessa, joka on paitsi koelentokone, niin myös aivan paljas. Siis tämähän on alasta. Tänne näkyy sähköjohdot, joita tässä koneessa on kilometrikaupalla. Ilmanvaihto, hapet, kaikkea muuta. Siellä takana on paineventtiilit. Jos koneeseen tulee ylipainetta, niin nuo avautuvat ja päästävät paineen ulos, ettei kone posahda. Ja tuolta näyttää portaikon yläosa katsottuna täältä paikasta, mistä normaalisti ihmiset eivät sitä pysty näkemään. Siis matkustajat, mennään alas täältä koneen takaosassa olevasta portaikosta. Ja käydäänpä vielä koneen ohjaamossa, eli FWWDD. Istutaan ja katsotaan, tämä näyttää täällä. Hienon näköinen ohjaamo, samanlainen mitä Airbuseissa on yleensä. Hyvin yksinkertainen, näyttöruudut edessä, 7 kappaletta, 2 täällä vieressä. Lennetään näillä joystickeilla. Täältä kun katsoo alaspäin, tuntuu siltä, että on 2-kerroksisen talon yläkerrassa. Olemme noin 10 metriä maapallon pinnalta ja tuntuu aika hauskalta ajatella, että jos tästäkin lähtee rullaamaan, niin eihän tästä näe juuri mitään. Mutta onneksi näistä kuvaruuduista näkee sitten kameroista, joita on koneen ulkopuolella siellä ja täällä. Ja kun tällä laskeutuu, niin oletan, että sekin vaatii vielä tottumista ennen kuin huomaa sen, että kun ollaan maassa, niin itse asiassa ollaan vielä 10 metrin korkeudessa täältä ohjaamusta katsottuna. A380 moottorit ovat varsin isoja. Engine Alliance on nämä tehnyt. Ja tosiaan nyt kun konetta on hieman päivitetty uudemmaksi, niin näille moottoreille ei tehdä mitään, eli vanhat moottorit toimivat edelleen. Toki niitä pikkusen tehdään paremmiksi, mutta mitään suurempia hyppäyksiä eteenpäin ei ole. A380 on 4 laskutelinettä, joissa kussakin on 4 tai 6 kappaletta pyöriä. Ja nämä pitävät siis koneen massaa, joka on täyteen lastattuna muistaakseni 580 tonnia, eli aika paljon. Tältä näyttävät A380 laskutelineet. Ja siellä on se laskuteline säiliö. Tehdäänpä vielä pieni tie
kerros tänne päin. Tästä katsottuna näkee hyvin näitä sensoreita. Kun ylhäällä näkyy näitä laatikoita, jotka on siis tässä koelentokoneessa, niin tuossa on yksiä näistä sensoreista, joista menevät johdot on teipattu yliääniteipillä, kuten sitä sanotaan, kiinni tuohon seinään ja menevät sieltä ylös koneen sisälle. Jokaisessa pylonissa on sensoreita sisällä ja ulkona. Siellä on sensoreita, joka puolella on sensoreita. Mitä siinä lukee? 388, 15 baaria. Ja kuten tässä sanotaan, näissä renkaissa ei ole ilmaa, vaan typpeä. Typpeä siksi, että ne eivät palaa, jos jarrut kuumenevat liian paljon. Mikäli siellä olisi ilmaa, niin tulipalo olisi suurempi.